Tein juuri töitä IT-yrityksen kanssa. Tehtävä oli koko porukan kanssa parantaa yrityksen missiota tai purposea, purposea niin kuin sitä nykyään kutsun. Purpose on yhtä kuin missio plus visio. Yksi sana riittää, koska missio on erityistehtävämme tänään ja visiotilassa se on vain syventynyt. Brainstormasimme pienryhmissä online-workshopissa Purposen sanoituksia. Paljastin heille 5 salaista träppiä, johon niin helposti astuu. Priorisoimme ja loppujen lopuksi meillä oli enää 1 ehdotus jäljellä, mutta se ei ollutkaan hyvä. Silloin välähti. Tipahdimme niin, että soi kammottavaan hygieniatrappiin. Kaikki heidän mantransa ovat sellaisia asioita, mitä kilpailija myös tekee. Erot ovat olemattomia, kaikilla on samat jutut. Mutta asiakas oli tosi tyytyväinen, kun ansa paljastui ja online-workshop ihastutti. Trappikokoelmaani syntyi 6. hygieniatrappi. Kiinnostaisiko sua kuulla tästä enemmän? Ota yhteyttä, pidetään vaikka online-keskustelu.